Huuta onnittelut sedälle. Onneksi olkoon, se oli siinä. Jäbästä ryyttä sinne nyt sit. Vahinkohan sit korjattavista seuraavia vuosia aikana. No nyt. Niin kuin manageri faija Markku Kiiskinen sanoi, kun tapaat hyvä muija, niin sit ryyttää näin. Heti. Ja myy kuvat jollekin tabloidille. No niin, vedetään PA 2001. Alka niinku olla odotettu, nyt on persaakin väestiin uusi sekä kettu. Siihen tilanteeseen on nopeasti Hoidettava muuta, se talkiverta ei siellä talouspuolella puhuta. Persaakin 2001, se on kerrytys nyt. Niin tilanne on hoidossa, kun ehdotus kuittaa, niin vidyspysys hoitos. Panttipeä tilanne on liiallinen koitos. Kettukin on tällä hetkellä aivan persauki. Se on mun kaveripiirissä jonkinlainen krooninen tauti. Levyleka, mis vitus kun kerran ja paahteinen sanoo. Mut mulle yksi ja vitun sama. Rajoille välinen joutuu kuitenkin ylittää. Varsinkin leka, jota niin huolet tykittää. Tilantoisesti stabiilina Iverpejä, Pisse ja Bestapea. Ainakin jos viraa mä kysyn. Suomen kieli on remontis, Pölster alkaa tilittää. Moni ymmärrä sanakaan, mut silti ne ei kinnittää. Mulla ei mitään sitä vastaan, mut joku tuntee vaivaa, mitä vaitiolla maksaa. Se pitkä jengi tietää sitä, sen ei tarvitse veikkaa ja kun Edu on lavalla. Ne on täynnä joka keikka, mä kivuta minkä kerkeä ja pudota minkä pystyy ja hallitse suverenista sekä kävelen että ristyy. Kokonen tanssi meille, Kokonen tanssi näytä. Sitä varparaiset kättä yhteen sedälle. Jos on todellakin PA, niin on aika alkaa haspaa. Kokonen joka levi lafkaa, sä olet tapaaminen raflaa. Puolen ilmastiin rikkeen hyvää sahkaa. Ja loppupeleissä toteaa, että tää Tunnaat perä, saukimensä fokusoita, nautokaneen starttaa, lämmitysraiteiskula. Mitä lämpimikseen vartaa, hyvin viitteä, hyvin läpi. Pidä todellakaan pantaa, mutta myöskään pidä töni, joka sitä kulmakunnan tantaa. Tilanteessa jenkin väitä epätavasi muuveen. Joku jopa tekee tässä rehellisiä duuni, ei joku aloita myymään itse poltettu CD. Vittu parsette puhuttakaa parkitoista EP. Se kasetit on ohi, se saudi on vaan niin jointi, se on saudi hei. Ne on paris viikossa poikki, mut kaikista huolimatta hoidetaan niin, et sedälle vielä vittu hurraatkin. Tai sitten että jos sulla on luusi, niin haastaa. Tai vaihtoehtoisesti jauhat raidalle ympäri pyöritä paskaa. Tai vaihtoehtoisesti lähtee kuitenkin täyttäin lapasista ja aamalla kiellossa se on rikospoliisista. Ai. Teistä painetaan ja saa olla juurissa. Sedän lapioiden, sitä ei vielä ristitty. Sedän lasta ei vielä ristitty. Setä Kopaselle On hiljaa hetki. Sedän lasta ei vielä ristitty. Mä ehdotin nimeä Juudas. Jerker. Se ei välttämättä tule eteneen. Jerker on Se lupasi, että se tulee lauantaina. Se on sellainen pohjoismainen Jerker. Nyt vittu kuinka himmet. Nyt tää lähti ihan handelista. Hei, no niin, Davo, sano joku ota kerta, takapaturin. mitä ei ole lähtenyt.